Eerin, moi. Sä olet nyt tekemässä paluuta tänne keikkalavoille ja tänään iskelmägaalaa ehdolla. Sulla on ollut huikea vuosi, levy tuli. Mikä on ollut kohokohta? Mulla oli mun ensimmäinen, tää on tosi hirveä vastausta, mulla oli mun elämäni ensimmäinen kesäloma. Se oli aika mahtavaa. Miten vietit kesälomaa? Varmaan join kahvia pihalla ja luin äitiyslehtiä tai jotain tällaista. Tosi fiksua. Sun toi albumi tuli tosiaan kesäkuun alussa. Mikä on sun lempibiisi sieltä levyltä? Voi apua. Ei varmaan pysty silleen sanoa, että mikä on oma lempibiisi, mutta usein semmoisia, jotka on ollut tosi vaikeita tehdä, niin niistä tulee ehkä jollain lailla rakkaita. Niin sitten semmoinen biisi kuin Väärä mies, niin se oli semmoinen, mitä mä tein tosi kauan. Ehkä siitä on sitten sen takia tullut semmoinen, että semmoinen helpotuksen huokaus, kun se on niinku tehty, niin siitä ehkä jollain lailla tullut rakas. Sä olit tuossa Vain elämään ensimmäisellä tuotantokaudella. Seurasitko tää toista kautta yhtään? Joo, katoin kaikki jaksot. Varmaan ihan alussa loppuu kaikki. Mitä mieltä olit siellä, että siellä oli jotkut muut? Se oli hassua silleen, koska tavallaan niin ties, että millaista siellä olla. Että sitten niin katso varmaan eri silmällä silleen, kun, että tuolla on tavallinen katsoja. Mutta sitten samalla niin tavallaan sitä heittäytyi kyllä ihan siihen katsojan puoleen. Että mä olin siellä tavallaan kotiäitinä silloin, kun se tuli, niin mä ymmärrän hyvin, että ihmiset on, että se on perjantai-illan semmoinen kohokohta, tai viikon kohokohta, kun sitten, että perjantai tulee, ja tulee semmoinen niin puolentoista tunnin semmoinen tosi rentouttava läjäys, niin se on semmoinen ihana ohje. Oliko siellä joku artisti, jonka biisää sä olisit halunnut päästä laulamaan erityisesti? Tämä on sellainen kinkkinen kysymys, ja sitten taas joku artisti on tosi hyvä, niin et sä välttämättä halua mennä pilaamaan sen biisejä. Mikä siellä oli vaikka ketä hyviä? Tämä oli kaikki musta jotenkin, niin kuin, takaus oli mulle tosi ihana, mä tykkäsin niinku tykkäsin niin lähtökohtaisesti niin oikeastaan kaikista artisteista, että En tiedä, ehkä just joku Jukka-pojan biisi, kun ne on niin sitten oman tyylisiä, mutta sitten taas ne on niin hyviä sellaisina, että en mä ehkä haluaisi mennä hirveästi rap. En mä tiedä. Ne on vähän sellaisia, että sit sieltä on joku kuin biisi, ettei ne ole välttämättä joku artisti. No mikä biisi Jukka-pojalta? En mä ehkä uskaltaisi koskea mihinkään. Tai sitten olisi kyllä pakko, jos menisi siihen, tai olisi silloin ollut se. Mä olisin ehkä valinnut, jos mä olisin ollut Jukka-poja, mä olisin valinnut sieltä Soul Captain-bändin ajoilta semmoisen, ehkä sen, mikä sen biisi, niin semmoinen, mitä suurempi puu, sitä enemmän se rytisee, kun se kaatuu. Semmoinen, mä muistan, mikä se biisin nimi on, mutta se on musta ihan mahtavaa. Ehkä sen, joo, ja mä olisin tehnyt ehkä sitten semmoisen vähän slovarimman, semmoisen vähän toisenlaisen, ja isot stemmat ja kaikki semmoisella makea. Joo. Nyt on ehkä pakko tehdä tää. Äänittää himassa ja pistää tänne. Omaa Vain elämää. Sille kuka alkaa munkaan Vain elämää. Joo. Mitä mieltä sä oot tästä nyt nää hevimuusikot teki tän Vain kuolemaa sarjan YouTubeen? Ne laulaa siellä toistensa biisejä ja itkee. Tässä ensin varmaan nähdä se ennen kuin alkaa sanoa mitä. Joku, mä en tiedä, mä eikö mä joku mainoksi. Onko siitä tehty jo mainos? Mä en tiedä, siis se tulee vaan YouTubessa, että se on niinku... Ehkä kun 10 sekuntia jotain mainostusta, mä olen... Yes, yes. Sulla oli tässä loppusyksystä konsertti, se oli kiertue, palaisit lavoille pitkästä aikaa. Millaista se oli? Millainen vastaanotto oli ihmisille? Se oli tosi ihanaa, koska se oli niin kuin ensimmäinen tommoinen konserttikiertue oman jutskan kanssa. Niin kuin, että sai tehdä koko ylipäänsä toteuttaa sitä hommaa just sen näköisesti ja sillä tunnelmalla ja kaikella, mitä niin kuin halusi. Niin sitten se oli jotenkin ihanaa päästä tekemään se ja sitten oli vielä ihanaa, että se onnistui. Mitä palautetta sait? Siis hyvää palautetta, en mä ainakaan kuullut. Mun korviin ei ole tullut mitään sellaista, että ei olisi tykätty. Että hyvä, että näkehän sen ihmisten niinku reaktioista sit siellä yleisössä, että onko tykännyt vai, niin kyllähän tyytyväisesti vaikutti. Millainen sun vuosi 2014 on? Mitäs tässä? Kotiäiteilyä ja sitten silloin tällöin tälleen tai gaaloja. Sitten tehdään Lappi tuossa keväällä ja sitten kesällä festareit varmaan, tämmöisiä kesäkeikkoja ja sitten varmaan taas kotiäiteillä. Tai itse asiassa muuta varmaan aloittaa tekemään uusia biisejä sitten. Katsotaan. Onko seuraavasta levystä vielä ollut mitään puhetta? Kyllä sitä jotkut kyselee, mutta mä tietenkin
vielä itse niin jotenkin nautiskelen tätä edellistä levyä ja maistelen, että tietenkin ei osaa vielä mennä niin pitkälle. Sitä niin kuin, että jotenkin mennään yksi askel kerrallaan, että mä, niin kuin, kulutetaan vielä tuota eka, tai tuota edellistä levyä ennen kuin siirrytään. Sä oot ehdokkaana iskelmägaalassa. Sä et nyt varsinaisesti ole iskelmää. Ehkä. Vai ootko? No mä en tiedä, musta tuntuu, että mulla on ehkä semmoinen, mulla on niin vähän semmoinen kutina, että ihmisillä on vaikea vähän niin kuin genreyttää mua mihinkään. Että sit välillä mä oon poppia ja välillä mä oon iskelmää ja välillä mä oon jotain siltä väliltä ja folkia ja mitä nyt onkaan. Että sit et mä voin olla tämmönen genrehyppiä. Mä voin hyppiä genrestä genreä, se on ihan fine. Jotain siltä väliltähän se on. Mitä mieltä sä oot siitä, että siellä on vuoden iskelmäksi ehdolla muun muassa Cheekkiä ja Haloo Helsinkiä ja vähän tämmöistä ei niinku todellakaan perinteistä iskelmää? No se kertoo ehkä semmoisia raja-aitojen murtumisista ja sitten sellaisista, niinku, että genret ei ole enää niinku niin selkeitä. Et se on enemmän semmoinen, niinku, enemmän kuin se kertoo niinku siitä musiikista, iskelman musiikista, niin se kertoo siitä iskelmäjengistä, joka kuuntelee sitä musiikkia, millaista ne dikkaa niinku kuunnella. Et siellä on semmoinen selkeä porukka, joka on kuitenkin se iskelmäjengi. Ja ne tykkää niinku, kyllä ihmiset ylipäänsäkin tykkää niinku aika monipuolisesta musiikista, ettei välttämättä kuunnella vaan niinku yhtä tiettyä, kuuntelen vain hip-hoppia. Niin se kertoo vaan siitä, että se on niinku sille tietylle porukalle, mitä ne kuuntelee ja sitten siihen kuuluu nämä kaikki. Ja siihen nyt sattuu kuulumaan sitten myös Cheek. Mikä oli sun mielestä viime vuoden paras kotimainen kappale? Jos omia ei saa sanoa. Viime vuoden? Mä tykkään ihan hirveästi siitä, mutta onko se tämän vuoden se Jannan, se Sä et ole hullu? Me hyväksytään toi. Hullu Sä et, musta se on ihana. Siitä mä tykkään. Jos se nyt oli tämän vuoden, niin damn. Kyllä se varmaan on julkaistu jo viime vuonna, mä veikkaan. Missä näet itsesi viiden vuoden kuluttua? Mä oon... Mä oon... Tässä mä oon 5-vuotiaan lapsen äiti. Se on ainakin varmaa. Mutta toivottavasti mä oon julkaissut mun 3. levyn. Sanotaan näin. Toivottavasti. Ja sitten ehkä sitten keikkailen siitä. En mä tiedä. Varmaan. Mä otan silleen vuoden 2 kerralla. En mä osaa ajatella sille ihan niin pitkälle. Mitä odotat tältä illalta iskelmägaalassa? Hyvää musaa. Hyvää fiilistä ja... Yleensä näissä on niinku, mä tykkään iskelman jengistä just siitä niistä kuulijoista, mitä on käynyt just iskelman baareissa ja iskelman festareille esiintymässä, niin se on ihan mahtavaa porukkaa, tosi huumorintajusta ja semmoista aika rempseet jengiä, niin ja tykkää itsekin lauleskella mukana, niin ehkä se on hyvä bileilta, missä hyvä rempsee meininki varmaan, niin sitä. Siellä on tosi paljon suomalaisia artisteja ja bändejä ehdolla. Onko joku, mikä ei ole ehdolla, mutta sä olisit halunnut antaa heille ehdokkuuden? Mä en oo ihan kartalla siitä, ketä on ehdolla, niin mä en oikein voi vastata tuohon. Mikä on sun viime vuoden lempibändi tai artisti suomalaisista? Viime vuoden? Tai siis ylipäänsä. Ylipäänsä. No just Jukkapojasta tykkään tosi paljon, Kisusta tykkään tosi paljon. Haloo Helsinki on mahtava. Nyt uutena Janna, Jona, Johanna Iivanainen. Niitä on niin monta, mä voisin luetella kauheasti kaikki. Sitten siellä on uusi, onko se joku Topi Saha, sekin kuulostaa. Vaikka mitä? Mä voisin luetella kaikki. Mä ylipäänsä dikkaan tosi paljon kaikista suomalaisista artisteista, kuulen aika paljon. Sitten toi Jesse, sehän on ihan taivaallinen laulaja, kun se käveli tuolla. Se on ihana. Se on tosi ihana. Sitä nyt ainakin tälleen niin heti ens hätää. Kiitos paljon, hauskaa iltaa. Samoin, kiitos.